JVG, heippa, onneksi olkoon. 6 Emma-ehdokkuutta, kisunkaan jaatte tuon eniten Emma-ehdokkuuksia ykkössiä. Miltä tuntuu? Heippa hei ja kiitos paljon. Hyvältä tuntuu. Ykköskentässä. Joo. On tää kyllä mahtavaa, että niinku eteenpäin ollaan menty ja paljon ollaan tehty töitä ja nyt se niinku kantaa vähän hedelmää, että saa nähdä. Nää on vaan ehdokkuuksia kumminkin. Mikä olisi hienoin pysty voittamaan noista 6? Hip-hop-albumi. Siinä on semmoinen kategoria, että siinä, on niinku, siinä ei oikein heikkoa lenkkiä mun mielestä ole tänä vuonna. Että olisi voinut pari hyvää levyä tulla vielä lisääkin siihen, että se on kyllä kova. Kyllä. Oma kenttä, aina kiva voittaa ja se on otettu pari kertaa aikaisemminkin. Te julkaisitte tuon Hartwall Arenan keikan tuossa viime päivinä, niin mistä idea tähän? Oliko se iso kynnys lähteä sinne? No en mä tiedä, oliko se iso kynnys, mutta niinku sitten kun se aika on oikea ja niinku setti on semmoinen, että sillä kehtaa lähteä tuommoiseen halliin pyörähtää, niin mikäs siinä? Nyt on meidän aika kokeilla, että saa nähdä miten menee. Huomenna alkaa lipunmyynti. Toivotaan parasta. Kyllä. Joka teillä on lisäkeikalle päivämäärä sitten varattu? No katsotaan miten ne nyt lähtee tosta liikkuu. Niin, että me ollaan tämmösiä nöyriä nuoria. Mm. Että katsotaan nyt päivä kerrallaan ja niin kuin muutenkin tässä elämässä oikeastaan mennään. Että. Oletteko te talviurheiluihmisiä? Jääkiekkoa tunnetusti pelaatte, mutta onko joku hiihtäminen lähellä sydäntä? Kyllä me tuo Lapissa aina kun keikalla ollaan, niin koitetaan joku hiihto- tai laskettelusetti käydä vetäseen siinä. Pulkkamäeseen ei ole kyllä. Tuossa puhuttiin, että pitäisikö stiikat käydä ostaa ja lähteä johonkin jätemäille laskemaan Nils Kabaa, mutta lätkää ollaan väännetty enimmäksi. Lätkä on lähellä sydäntä ja ulkojää pelit, ne on niinku nousee sen suola. Ollaan tehty semmoista off-season sarjaa, missä käydään sporttaa vähän eri lajeja, niin siinä olisi tarkoitus mennä jossain vaiheessa mäkihyppää, että kokeilemaan mäkihyppyä, että katsotaan miten se V lähtee. Mikä on teidän mielestä viime vuoden paras biisi? Stigin Roy yes. Orbison. Kyllä. Se on antanut meille voimaa tuolla syksyn pimeillä teillä, että kun se on lähtenyt radiosta pärähtänyt soimaan, niin volat on täysillä, jengi herää sieltä takapenkiltä ja siinä on hyvä fiilis. Kaikki on vastannut tänään tuon Roy Orbisonin. On. Se on hyvä biisi. Tähän on nyt joku juttu. Kisu vastasi Antti Tuis, kun peto on irti, josta teilläkin on oma versio. Oletteko nyt kokonaan meinannut varastaa tämän Antilta, kun noin meni noin pojat voittaa kultaakin tuossa lätkässä? No joo, mä laitoin Antille, että sori, että tämä on nyt meidän biisi nykyään, että ei kai haittaa. No ei vaan, että kiva, että sekin homma sitten meni tolleen ja saatiin sille hyvä käyttö ja näin poispäin. Että tosi jees, ei mitään. Peto oli irti nuorten kisoissa. Teillä on tullut tosi monia isoja hittejä tässä ihan viime aikoina. Niin onko Jare sitten ensi vuonna vain elämässä, että niin päästään vetämään nämä uusimmatkin hitit? Ei kai sentään enää ensi vuonna. Siistiä, että pääsi kans siellä käymään ja siellä oli tosi lämmin tunnelma ja siellä oli niin hyvä porukka, että ei viittisi mihinkään toiseen porukkaan edes lähteä. Kun näki sen meiningin ja sai olla messissä siellä ja Hartwallilla, niin ei voisi niinku itsekään kelaa, että voisi niinku parempaa porukkaa siellä olla. Et kun näki, että kuinka hyvin jengillä niinku synkkasi siellä. Et jengistä tuli oikeasti semmoinen niinku family siellä. Niin tosi siisti. Ei enää ensi vuonna. Se välitti kyllä myös ihan niinku TV-runun toiselle puolelle. Mikä oli paras keikka teiltä itseltänne viime vuonna? Entä sitten joku toinen artisti? Varmaan Blockfestin keikka tai niinku Ruisrockin keikka tai sitten oli jotain hyviä klubia. Itse asiassa meidän paras keikka oli 10.10. Tavastialla. Ja me saatiin Tavastian henkilökunnalta vielä semmoinen palaute, että se oli tämän vuoden paras keikka siellä. Niin se on tämmöisille stadilaisille kundeille aika iso respekti. Mitä JVG:n vuosi 2016 tuo muuta kuin Hartwall Arenaa varmaan törkeän paljon keikkoja? Hyvää uutta musaa ja jatketaan samaa mallia, ettei tässä niinku mikään ole silleen muuttunut. Puita uuniin. Kyllä. On tossa kaiken näköistä. Sporttileiriä kesällä lapsille ja kaiken näköistä muutakin, mutta musa edellä mennään edelleen. Lähettäkää vielä terkkuja teidän faneille. Terveisiä kaikille meidän faneille ja kuuntelijoille. Te olette se, minkä takia te jaksaa duunaa ja nähdään keikoilla pian. Huomenna Hartwallin liput myynnissä, käykää hakee. Peace. Yes, kiitos paljon. Kiitos.